sen hoitoni viikon lopuksi. Hänen vanhempansa joutuivat lähtemään Pluton kuuhun. Sain telepaattisesti ohjeet lapsen hoitoon ja pienen rasian, jossa on hänen ruokansa. Kun rasian avaan, siellä on vain kaksi filleriä. Selvät, mikä on tuo olio. Hän on tunnistamaton, kävelevä objekti. Hän sinunkin aivosi saattaa skannata. Hän on tunnistamaton, kävelevä objekti. Hän ei osaa vielä hallita voimia. Kävelevä objekti, hän ei osaa vielä.